Moikka vaan. Äkkiä tänne pikavideo Twitter-suvakeista. Suvakismi on järkyttävässä kasvussa taas Twitterissä nähtävästi. Suvakismi tällainen. Siis mä en niin kuin ymmärrä, mikä niin kuin pakonomainen tarina on ollut valehdella ja väittää ja puolustaa noita, mitä ne tekee. Esimerkiksi Oulun raiskausjengi, Helsingin raiskausjengi ja jne. Sitten ne haluaa tänne lisää. Vaikka kuinka näyttää faktoja. Pakolaiset ovat uusi Nokia. Siis niinku mitä? Näin on monikulttuurisuus rikkaus. Syynä ongelmiin Suomessa on kantasuomalaisten rasismi. Siis tää ääliö väittää, että vasemmisto on yksi järkevimmistä puolueista aikoihin Suomessa. Voi. Missä vaiheessa suvaitsevaihdus tai mielentilahäiriö siitä asti, kun te olette alkanut puolustaa noita vitun raiskaa ja paskoja. Ja sitten haluatte vaan lisää tänne, vaikka tiedätte, mitä ne tekee tänne. Ja sitten se on ylpeä, että se on suvakismi. Naurettavaa. Ei todellakaan näin.